Minä itse olen täältä ihan kotona. Karikas vielä. Aivan. Ja paljonko on mittarissa tänä päivänä? Vuosia. Paljonko arveli siitä? No, vähän yli 70. Aika kyllä on kohteellinen mies. Joo. Te olette jo 83 täyttä. Oi joo, ja. Se on mahtavaa. Joo. Ja täysillä työssä täällä teet? Joo, ootko sä... Sä oot syntynyt Karikasniemessä? Joo, kammarin nurkassa kuule vielä. Ei ole tarvinnut muualle. Oliko iso lapsi katrasteita, sisaruksia? Eihän mulla ollut kuin 7 siskoa. 7 siskoa, okei. Okay. Ja 5 veljestä on. Joo, no se ihan... Tusina, joo. 7 siskoa ja 5 veljestä. Joo, no niin, siinä sitä on ollut porukka. Joo. Onko sinä vanhimpia vai nuoria? Minä olen neljänneksi nuori. Neljänneksi nuori, kyllä. Joo, me elämmekin enää, niin minä olen tästä neljästä vanhin. Mutta ootko sähän, puhut saamea hyvin ja sillä tavalla, niin ootko sä niin kuin jotenkin saamelaissukunen vai? En minä ole saamelaissukunen. Joo, joo. En ollenkaan. Justiin. Minä olen lappalaissukunen. Niin se Vissiero. Sanotaanko niin. Sitä nyt sitten lappilainen vai lappalainen? Lappalainen, tietenkin. Joo. Lappilainen on suomalainen. Joo. Lapissa asuva ihminen. Justi. Joo. Lapin läänissä. Nimenomaan. Joo. Kyllä, no miten sä oot kuitenkin... Oletko sinä oikein opiskellut tämän saamen kielen? Minä olen kuullut, kun sinä puhut saamea tässä asiassa. No ei, minullahan on äitinkieli. Aha. Minun äitihän on molemmat lappalaisia. Äiti on Norjasta. Ja... Joo. No onko se saanut tätä saamelaistatusta, mikä on tämä saanut? No enhän minä sitä halua. Niin se et halua? Joo. En, minähän olen lappalaistatusta. Justiis. Minä haluan. Joo. Mikä minä olenkin. Joo, kyllä. Sitähän ne vähän nuoret saamelaiset karsastavat, että kun minä pidän tästä. Niin sun äitis oli sitten Norjasta kotona? Joo, Norjan saamelaisia. Joo. Ja tuota isäs oli sitten niin kuin täältä Suomen. Joo. Mutta oliko sulla joku sitten semmoinen evakkoreissu vai mikä se on? Me oltiin silloin 44 syyskuusta mentiin Alavieskassa, oltiin vuoden. Liittyykö se mitenkään Lapin sotaan vai? Joo, kyllä. Joo. Ja sillä reissulla, kun lähdin, niin minä löysin herkkuruunan. En ollut ennen syönyt niin sitä. Mikäs se oli? No kato, kun siellä oli evakoille laitettu nämä kenttäkeittiöt ja oli kaalikeitta. Niin. Ja kaali on vieläkin minun herkku. Sehän on terveellinen ruoka. Niin sielläkin sä tapasit kaalia ensimmäisen kerran. Joo. Ja oli kuule hyvä. Onko täällä Lapissa nyt sitten harrasteta kaali? Kyllä se nykyään on. Niin, mutta, nykyään, mutta joo, silloin. Mutta ei silloin varmaan ollut kyllä, että kun minä en ollut nähnyt en missään enkä kuulla. Joo. Mikä se sinun nyt oikea niin kuin oikein hyvä herkkuruokas tämän ohella, niin sä olet itse mahtava kokki ja niin onko se tuo käristys vai? Käristyshän on yksi, siihen ei kyllästy koskaan. Sitä on pikkupojasta asti syöty ja etellekin nyt minä itse kokkaan sen. Mie tehdä mitään turistikäristystä, vaan tehdä tavallisen porokäristystä. Onko se salainen se resepti? No ei se salainen ole, mutta eihän mie osaa sitä kertoa. Niin. Tiedät miten se tehdään? Joo, en pane kuitenkaan vettä enkä kaljaa siihen. Joo. Se on yksi tekijä. Poron kuulta. Joo.
Joo, poronkuu on niinku se yksi semmoinen oleellinen asia siinä. Joo, kyllä. Entäs pippuri ja suola? No pippuri ja kyllä. Ja suola. Ja suola, joo. Mikäs se nyt oli tuossa se kunniakirja nyt sitten? Niin. Miten se syntyi tuo kunniakirja sulle? Maan paras vai miten? Suolen paras. Suomen paras.